Siirrytään oluisiin. Oluita palkitaan 6 eri alakategoriassa. Palkitaan mietoja, pintahiiva- ja pohjahiiva-oluita, vahvoja pinta- ja pohjahiiva-oluita sekä pienpanimo-oluita. Aloitetaan miedoista pintahiiva-oluista, eli miedoista eileistä. 3. sijalla suomalainen olut Laitilan panimosta. Laitilan kievari humalainen. Hopealle Yhdysvalloista Brooklyn American Ale, maahantuojana Sinebrygo. Tämän kategorian voittajana kultaiset palkinnon saa Isosta Britanniasta Fuller Smith & Turnerin London Porter, maahantuojana Heinon juomat. Raatilaisten puheista laitoin paperille muun muassa seuraavia kuvauksia. Kauniin kahvimainen, paahtunut, karamellimainen, tasapainoisen maltainen, pitkä jälkimanku.